Eli niille, jotka ei ollut aamupäivän osiota kuulemassa, niin muistutan tämän vertauksen siitä, että katsotaan tänään tätä sosiaali- ja terveysjärjestelmää tällaisena terveyskylpylänä, joka on kaikille avoin pistäytyä ravintolaan syömään lounasta tai käymään kampaajalla. Toi hotellihuonekäytävä on rauhoitettu ainoastaan asiakkaille ja sitten pyritetty tämä kylpylän hoitosiipi myös luomaan sinne sellainen tunnelma, että ne palvelut on mahdollisimman rentouttavia. Ja että siellä hoitopuolella on tärkeä henkilö istuu tiskin takana, joka ohjeistaa asiakkaita oikeisiin hoitohuoneisiin ja pyrkii avustamaan siinä palvelussa. Ja lastensuojelu on tämä vasemmanpuolinen ja oikeapuolinen tämä yleiset peruspalvelut. Me puhutaan tässä osiossa palveluiden käytöstä näissä kaikissa osioissa, mutta olennaista on, että nämä ovat kuitenkin lastensuojelun asiakkaita, jotka käyttää myös näitä muita palveluita. Tämä lastensuojelutyöntekijä täällä avohuollossa, niin hänellä tässä annetaan tällaista palveluohjaajan roolia jossain määrin. Hän jakaa rannekkeita ja erilaisia pääsylippuja erilaisiin palveluihin. Täällä rannekkeella voidaan ajatella erilaisia näitä lakisääteisiä sijoitusten muotoja. Ja niillä päästään niihin hotellihuoneisiin, mutta en usko, että on sellaista ranneketta missään lastensuojelussa, joka ikään kuin takaa pääsyn kaikkiin palveluihin, vaan aina se vaatii sitä ajanvarausta ja lähetteitä, näitä lipukkeita, joita annetaan sitten avohuollon palveluina tai nyt yhä enenevästi uuden sosiaalihuoltolain mukaisesti myös siellä yleisissä palveluissa. Ja niin kylpylässä kuin lastensuojelussakin jonkunlainen hinnasto on olemassa. Hintalappuja näillä on ja se ohjaa sitä palveluiden käyttöä jossain määrin. Aloitetaan taas ikään kuin yleisestä tilasto-osiosta, eli siitä lastensuojelutilastosta, jota kunnat vuosittain THL:lle antaa. Ja nämä pohjapiirustukset on suhteutettu sillä tavalla, että tuo avohuollon osuus on väestöosuus niistä alle 18-vuotiaista lapsista. Ja sitten nämä perhehoidon ja laitoshoidon huoneet on katsottu hoitopäivinä suhteessa siihen alle 18-vuotiaan kunnan väestöön. Ja tässä on nyt 8 huostakuntaa plus sitten Helsinki, joka on rekisteriaineistona. Ja nämä toimivat nyt esimerkkinä siitä, niistä kaikista suomalaisista kunnista, että ne ovat THL:lle toimitettujen 2013 tilastotietojen mukaan kaikki erilaisia. Niissä ne suhteet on kaikissa erityyppiset, vaikka se pääasiallinen rakenne onkin sama. Hämeenlinnassa toi avohuollon osuus alle 18-vuotiaista on suurin, 9,9% hämeenlinnalaisista lapsista on avohuollon asiakkaita 2013. Seinäjoella se on pieni, 5,2%, eli puolet. Niin voidaan olla aika varmoja siitä, että Seinäjoki ja Hämeenlinna varmasti eroavat siitä, ketä pidetään lastensuojeluasiakkaina. Tarviiko olla lastensuojeluasiakas saadakseen samantyyppisiä palveluita? Seinäjoella todennäköisesti on pidetty se pienempänä se porukka ja Hämeenlinnassa ehkä on haluttukin pitää se suurempana. Sitten kun katsotaan tätä sijoitettujen lasten hoitopäiviä osuutta, niin Riihimäki on suurin, ei hirveän paljon suurempi kuin Helsinki tai vaikka Tampere,
mutta Riihimäellä jokaista lasta kohden, jokaista riihimäkiläistä alle 18-vuotiaasta kohden 6,8 päivää sijoitettuna vuoden 2013 aikana. Eli Riihimäki siis kustansi kylpyläloman viikoksi kullekin riihimäkiläisen lapselle. Seinäjoella se on pienin, se oli 3,2 päivää. Eli jos pieni on kaunista, niin Seinäjoki kyllä voittaa tämän hyvin pintapuolisen vertailun aika kevyesti. Mutta sitähän me ei tiedetä, onko se pieni kaunista. Se on varmasti halvinta tässä tarkkailussa. No sitten jos katsotaan muutama muu kiinnostava vertailu tästä, niin Espoo ja Helsinki näyttää ihan samanlaisilta nuo suhteet, mutta Helsingissä siis väestöosuus sekä avohuollossa, perhehoidossa että laitoshoidossa on suurempi kuin Espoossa. Tässä on mielenkiintoinen, täysin sattumanvaraisesti vierekkäin joutunut pari, Kerava ja Pori. Eli Keravalla on paljon laitossijoituksia, mutta vähän perhehoitoa ja Porissa taas toisinpäin. Nämä keravalaiset lapset, jotka on tuolla perhehoidossa, niin tämä on se ikäjakauma. Eli heistä perhehoidon päivistä yli puolet meni alle kouluikäisille. Porissa sitten taas, jos tämä perhehoitopäiviä on paljon, niin melkein puolet menikin kouluikäisille. Ja itse asiassa, kun verrataan absoluuttisia lukuja, niin porilaisilla kouluikäisillä lapsilla oli 5 kertaa enemmän perhehoitopäiviä kuin Keravalla. Eli jos tässä huoneessa on joku, joka ajattelee, että se palveluiden käyttö kertoo siitä palveluiden tarpeesta, niin silloin tätä voidaan lukea niin, että Porissa on 5 kertaa enemmän perhehoidon tarvetta kouluikäisillä lapsilla kuin Keravalla. Jos katsotaan tuota laitoshoitoa, niin Keravalla on hyvin vähän näitä alle kouluikäisiä tuossa laitoshoidon blogissa. Ne koululaiset vie tuossa suuremman osan, koska heitä oli niin vähän siellä perhehoidossa. Porissa, jossa tämä laitoshoidon päiviä ylipäätään on vähän, siellä se kohdentuu merkittävästi näille teini-ikäisille lapsille. Ja tuo alle kouluikäisten osuus on Porissa vähän suurempi, mutta koska se on vähemmän niitä päiviä, niin itse asiassa Keravalla ja Porissa on täsmälleen yhtä väestöön suhteutettuna täsmälleen yhtä monta laitoshoitopäivää alle kouluikäisille. Eli tällainen pinnallinen vertailu näiden tilastotietojen mukaan kertoo sen, että nämä järjestelmät on erilaisia, asioita luokitellaan eri tavalla, ja nämä ei ehkä kerro tarpeesta niinkään. Tarja. Aivan, juuri siihen oli tulemassakin, että jos meillä on palveluja, niin niitä käytetään, että kummin päin me nähdään, että onko se tarve, joka, kuvaako tuo tarvetta vai palveluja, ja mutta sanoit sen, niin, mutta sen verran vielä, että tässä on nyt katsottu tähän tilastoon, perhehoidon laatikkoon myös ne, jotka on perhekodeissa, siis näissä ammatillisissa. Sitten Katariina Pursi jatkaakin kuntatekijästä. Kiitos. Joo, eli niin kuin tuossa professori Hiilamokin aamupäivän puheenvuorossa otti esille, niin lastensuojelun asiakkuuksia ja sijoitusten taustalla vaikuttaa myös tietenkin palvelujärjestelmä. Ja lastensuojelun toimivuus taas on sitten kiinni tästä koko järjestelmän toimivuudesta. Ja tosiaan Huosta-hankkeen yhteydessä me haluttiin päästä sitten astetta syvemmälle tähän lastensuojeluun vaikuttavaan toimintaympäristöön. Ja sitten Huostan yhteydessä toteutettiin tällainen kuntatekijä erillisselvitys, jossa on tosiaan tarkoitus pureutua Huosta-hankkeen kuntien toimintaympäristöön. Ja tavoitteena on selvittää ja luokitella kuntatason taustatekijöitä lastensuojelussa. Ja tässä tausta-aineistona meillä on ollut Sotka.net-indikaattoripankista kerätty tämmöinen
kuntia kuvaava indikaattori, jossa on ollut näistä väestöstä ja palvelujen käytöstä erinäisiä lukuja. Mutta tosiaan siis tilastothan ei kerro koko totuutta ja niissä on paljon puutteita ja sen takia me lähdettiin sitten tätä kuntatekijää tutkimaan. Ja tässä on aineistona siis 8 tämän huostakunnan lastensuojelun johto- ja asiantuntijatason teemahaastattelut. Sitten tässä on myös ollut fokusryhmä työpajoja, joissa on sitten syvennetty näihin kuntatason tekijöiden tarkasteluihin. Ja lisäksi on kerätty vielä kunnista vuoden 2014 tunnuslukuja, muun muassa kustannuksista, asiakasmääristä, henkilöstömääristä ja sitten on pyydetty myös organisaatiokaavioita, että hahmotettaisiin sitä lastensuojelua, että miten se siellä kunnassa rakentuu. Ja niin kuin lastensuojelussa on monia erilaisia asiakkuuksia, niin on myös monia erilaisia kuntia omine profiileineen. Ja tosiaan tarkoitus on hahmotella tätä, että minkälaista kuntatasoa kytkeytyy lastensuojeluun ja sijoituksiin. No, mites sitten tätä lastensuojelun toimintaympäristöä ja siihen vaikuttavia tekijöitä voitaisiin luokitella ja jäsentää? Tässä meillä on teemat, joilla me ollaan lähdetty hahmottamaan tätä kuntatason moninaisuutta lastensuojelun ympäristössä. Ja tosiaan kuntatekijäselvityksessä käsitellään lastensuojelua ja näiden muiden palvelujen taustalla vaikuttavaa poliittista ja strategista rakennetta, johtamista, kustannusrakennetta, lastensuojelun organisointia ja resurssointia, sitten tällaista vallalla olevaa toimintakulttuuria ja sitten myös näitä työn tukirakenteita. Ja tässä tosiaan on ollut mukana tässä kuntatason tekijöiden selvittelyssä osaamiskeskukset ja sitten on ollut 2 yhteistyöyliopistoa ja sitten on kuntatason edustajia. Mutta jos sitten lähdetään syvemmälle tähän kunnissa vaikuttavaan poliittiseen ja strategiseen ohjausrakenteeseen ja johtamisrakenteeseen, niin jotenkin tuossa aineistossa tuli elävällä tavalla esiin semmoinen jatkuva muutostila, missä kunnat elää, ja se luo tietenkin haasteita tälle poliittiselle ja strategiselle ohjaukselle. Ja muutoksessa elämisestä hyvästä esimerkkinä onkin se, että osa näistä tutkimuspaikkakunnista oli tämän tutkimusajankohdan aikana käymässä läpi tällaista suurta organisaatiouudistusta, ja osa sitten vasta odottelee sitä, ja osa oli käynyt sen jo aikaisemmin läpi. Mutta organisaatiouudistusten lisäksi sitten toimintaympäristön muutoksiin vaikuttaa tietenkin lainsäädäntö, ja yhtenä asiana tässä selvitettiin myös uuden sosiaalihuoltolain vaikutuksia tai arvioita siihen, miten se vaikuttaa lastensuojeluun. Ja sitten tosiaan kuntien johtotasoon kuuluvat haastateltavat toi esiin sen, että politiikassa näkyy yleisesti se vahva tahto panostaa siihen ennaltaehkäiseviin ja varhaiseen tukeen, mutta sitten taas jotenkin se on ristiriidassa siihen, että miten se käytännössä ja miten konkreettisesti se ennaltaehkäisy tulee näkyviin. Ja sitten tosiaan se, mikä oli ihan ilo kuullakin ja huomata siellä haastatteluissa ja työpajoissa, oli se, että lautakunnassa ollaan todella kiinnostuneita kunnan lastensuojelusta ja sen kehittämisestä, ja lautakunnassa saadaan myös aikaan lisäpanostuksia, jos niitä pyydetään. Sitten kuitenkin se, mikä ilmeni lautakuntatason työskentelystä, niin oli se, että lastensuojelun työntekijäviestipolku luottamusmiesjohdolle ja lautakunnalle on tosi pitkä. Ja vuoropuhelun lisäämistä toivottiin sitten henkilöstö ja lautakunnan välillä. Mutta tosiaan sitten johtamisrakenteesta se, että nämä kunnat, huostakunnat, jotka tässä on mukana, niin oli aika perinteisiä linjaorganisaatioita ja sillä tavalla johdettuja. Mutta johtotasolta tuli todella tärkeänä se, että tutkimustieto pitäisi saada hyödynnettyä ja levitettyä käytäntöön niin johto- kuin työntekijätasolla. No sitten jos mennään tähän pohjapiirustukseen ja siihen lastensuojelun organisointiin kunnissa, niin se on aika lailla näissä huostan kunnissa organisoitu tällä tavalla pilkotusti. Eli lastensuojelutarpeen arviointiin, avohuoltoon, sijaishuoltoon ja jälkihuoltoon. Ja tosiaan sitten se tämmöinen pilkottu organisaatiotapa tuo sitten aika paljon haasteita, ja niitä haasteita tuotiin myös esille tässä kuntatason selvityksessä ja
tosiaan siinä keskeinen kommunikointi jo yhden organisaation sisällä muodostuu varsin monimutkaiseksi, niin kuin tuolla näkyy nämä nuolet, että poukkoillaan eri tilasta toiseen. Mutta ja sitten myös tässä pilkotussa organisaatioprosessissa ilmeni tämmöinen rekrytointiongelmat, eli se, että kun se on pilkottu niin spesifeihin osiin, niin esimerkiksi lastensuojelun avohuollossa on todella suuri pula sitten pätevistä sosiaalityöntekijöistä. Ja se kuitenkin tämä pilkottu organisaatiorakenne ja organisointi nähtiin mahdollisuutena, eli siinä on helpompi hallita työtä ja pystytään erikoistumaan siihen omaan prosessin osaan ja sitten se työskentely on tasalaatuisempaa. Ja nytten, mutta mitäs kaikkea palveluita tämä koko järjestelmä sit pitää sisällään ja mitä lapsille ja perheille tarjotaan, niin siitä kertoo meille Salla. Joo. Mä kerron käyttäen muutamia aineistoja, jotka... Eikö tää päällä? On, joo. Käyttäen siis muutamia aineistoja, joista jo osa on esitelty täällä tänään. Eli huosten aineistoa ja sitten rekisteriaineistoa, josta esiteltiin myöskin aamupäivällä Helsingin aineisto siis. Näiden lisäksi mukana on nyt sitten tällainen hinta-aineisto, joka on kerätty tämän huosta-hankkeen kunnista. Eli samoista kunnista, joista Katariina just kertoi vähän yleiskuvaa, niin on kerätty nyt sit myöskin näihin samoihin palveluihin liittyviä kustannustietoja, ja näissä on yhdistetty näitä tietoja sitten siihen sosiaalityöntekijän täyttämään lomakkeeseen, jolloin ollaan saatu sitten hintoja ja määriä yhdisteltyä ja laskettua vähän sieltä mielenkiintoisia lukuja. Lähdetään liikkeelle tästä Aatoksesta, joka oli siis se 4-vuotias poika, asettu siihen pienten lasten ryhmään, 0-6-vuotiaat. Ja hänhän oli sellainen vähän itkuinen syrjään vetäytyvä poika, ja ehkä sitä saattaa selittää se, että Aatos käytti aika paljon terveyspalveluita. Hänellä oli korvatulehduksia ja astmaa. Aatos muistuttaa ikäisiään lapsia, jotka on lastensuojeluasiakkaita, eli 31% hengitystieelinten sairauksia ja silmä- ja korvasairauksia on 24%. Tässä näkyy myös muut diagnoosit, niistä ehkä mielenkiintoisia, psykiatria 15% ja sitten noin samat, mitkä löytyi lastensuojeluasiakkaiden äideiltä, eli tartunta- ja loistauteja ja vammoja ja myrkytyksiä. Aatos saa myös perhetyötä. Sitä saa 54% omasta tuotannosta ja 23% ostopalveluista Aatoksen ikäisistä lapsista, jotka on siis huostan aineistosta kerättyjä. Eli perhetyötä tarjottiin aika paljon ja sitä käytettiin tosi paljon. Aatoksella on tehostettua tukea päivähoidossa, niin kuin 41% hänen ikäisistään. Ja Aatoksen äiti. Hänellähän oli mielenterveysongelma. Hän saa psykiatrista hoitoa, niin kuin 47%. Ja äiti on myös työkyvyttömyyseläkkeellä, koska hän on sairas. Ja mitä tämä kaikki sitten maksaa? Perhetyö maksoi 57€ tunnissa. Mutta jos se otettiinkin ostopalveluna, niin se maksoi 64€ tunnissa. Terveyspalveluista päivystyskäynnin hinnaksi yksikkökustannusraportin mukaan muodostui 96€. Ja tehostettu tuki päivähoidossa maksoi tuommoiset reilut 26 000. Toki siihen sitten liittyy myös ihan päivähoidossa olevat muutkin lapset toki maksavat kunnalle jotakin. Äidin psykiatrinen hoito, yksi käyntikerta maksoi 175€ ja työkyvyttömyyseläke Kelan nettisivuilta tarkistamani luvun mukaan maksaisi vuodessa 7906€, joka on siis toki aika vähän. Mitä siitä sitten tulee loppusummaksi vuodessa? Oy Sote AB Aatos vuodessa antoi tällaisen kuitin vuoden jälkeen, eli 44 975 euroa tuli tästä Aatoksen palveluista, jotka just esiteltiin. Tässä on nyt sitten käytetty kertoimina sellaisia määriä, jotka nousi sieltä huosta-aineistosta, eli perhetyötä 103 tuntia,
päivystykseen nyt oli 5 kertaa ja äiti kävi psykiatrisessa hoidossa poliklinikalla 26 kertaa. Vuodessa siis tuommoinen 45 tonnia. No entä Ahmed sitten, joka oli tähän kouluikäisten luokkaan kuuluva poika? Ahmedin perhe sai taloudellista tukea lastensuojelun kautta. 42% Ahmedin ikäisistä huostaanotetuista lapsista sai taloudellista tukea lastensuojelun kautta. Ahmed sai myös taloudellista tukea harrastuksiin. Niin kuin 40% taloudellista tukea harrastuksiin annettiin erityisesti Ahmedin ikäisille lapsille. Ahmed on erityisen tuen piirissä koulun kautta. Ja hänellä on siis tällainen henkilökohtainen erityinen opetuksen järjestämistä koskeva suunnitelma. Tukea koulun kautta ylipäätään sai 70% Ahmedin ikäisistä lapsista, eli ihan tosi iso osuus. Ahmed sai myös perhetyötä, niin kuin 51% Ahmedin ikäisistä. Ja täällä nyt sitten oli jouduttu turvautumaan myöskin kiireelliseen perhesijoitukseen Ahmedin kohdalla. 13% näistä kouluikäisistä oli sijoitettuna perheeseen kiireellisesti. Ahmedin sisko, jolla oli vähän päihdeongelmia, jota ei Ahmedin perhekuvassakaan näkynyt, on kiireellisesti sijoitettuna. Ja tämä sisko on 17-vuotias ja heistä 60, tai tällaisista teini-ikäisistä sitten huosta-aineistossa 64% oli kiireellisesti sijoitettuna. Ahmedin ikäisillä diagnooseja erityisesti tuolta nousee tuo psykiatria, ja Ahmedilla on diagnosoitu ADHD, ja hän saa siihen apua nyt sitten myöskin. Erityisesti koulussa tämä sitten otetaan huomioon. Ja vammoja ja myrkytyksiä Ahmedin ikäisillä lapsilla myöskin sattuu aika paljon lastensuojeluasiakkaina. No. Mitä se sitten maksoi? Taloudellista tukea saatiin keskimäärin 573 euroa vuodessa. Eli kun kysyttiin viimeisen 12 kuukauden aikana saatuja palveluita, niin taloudellista tukea lastensuojelun kautta tuli keskiarvoksi 573 euroa. Taloudellista tukea harrastuksiin puolesta annettiin 183 euroa, eli huomattavasti vähemmän, mutta aika pienellä panostuksella siinä päästiin. Harrastukset koettiin myös aika vaikuttaviksi ja siinä mielessä aika edullisella hinnalla pääsee tuossa. Erityinen tuki koulun kautta maksaa 17 tonnia. Perhetyö sieltä ostopalvelun kautta maksaa 64 euroa, eli täällä Ahmedin kunnassa ei ollut perhetyötä tarjolla omana tuotantona ja sen takia hän sitten saa ostopalveluna myöskin tätä vaan. Kiireellisessä sijoituksessa 74 euroa vuorokausi tuonne perheeseen sijoitettuna. Ja siskolaitoksessa kiireellisesti sijoitettuna 331 euroa. Sote-alueen kuitiksi muodostuu täältä nyt 29 000 euroa. Perhetyötä Ahmed saa tuon 122 tuntia, joka oli siis ostopalvelujen keskiarvo. Ja tässä nyt tulee pikkusen kalliimmaksi sitten tämä perhetyö Ahmedille kuin Aatokselle. Ja perhesijoitus huosta-aineistossa kesti keskimäärin 54 vuorokautta. Siskon kuittia tässä ei nyt sitten näykään. Koska nämä Ahmed ja Ahmedin sisko oli vähän tai olivat täällä sijoitettuina, niin tässä on sitten vähän rekisteriaineistosta tietoja, eli laitossijoitus kesti, jos vuodessa keskiarvoa katsottiin, niin 157 vuorokautta, eli kun laskin keskiarvoa niiltä kaikilta, jotka oli laitokseen sijoitettuna, niin se jakson kesto oli keskimäärin sitä, eli sisko olisi nyt sitten tämän mukaan ollut 157 vuorokautta laitoksessa. Perhehoito tässä puolestaan sit oli huomattavasti pidempi aika verrattuna siihen huosta-aineistoon, jossa oltiin se reilu 50 päivää perhehoidossa, mutta rekisteriaineistosta nousi tällainen 237 vuorokautta. Se johtuu
siitä, että aineistot on erilaiset. Eli tässä nyt sitten on vähän pidempi seuranta ja huosta-aineistossa lapset olivat tietyssä tilanteessa. Eli heidän kohdallaan vasta sitä päätöstä oltiin tekemässä. Pääsylippua puolestaan kotiin tuolta laitoksesta saa 24%. Eli seuraavana vuonna kotiin oli palannut 24% niistä, jotka oli jonain vuonna sijoitettuna laitokseen. Kun puolestaan taas perhehoidosta kotiin palasi 8%. Eli Ahmedin kotiinpaluennuste on aika heikko. Toki ehkä kertoo myös siitä, että sitten siellä ei ole niin paljon sitä vaihtuvuutta. Ahmedin sisko oli myöskin päihdehuollossa, eli hän oli siellä sitten taas 35 vuorokautta, joka oli sitten päihdehuollon keskiarvo. Tutkin myös muutoksia sen suhteen, että miten paljon lapsen tilassa tapahtuu muutoksia vuosien aikana. Ja sijainnilla tässä tarkoitan sitä, että minne lapsi fyysisesti on sijoittunut, eli joko hän on kotona tai sitten hän on siellä laitoksessa tai perhehoidossa. Suurimmalla osalla ei ollut mitään muutoksia, eli käytännössä siis tämä tarkoitti sitä, että kun ne avohuollon piirissä olevat asiakkaat oli myöskin mukana tässä, niin he olivat sitten koko aika kotona. Myös oli niitä, jotka oli koko ajan vaikka laitoksessa tai koko ajan perhehoidossa. Mutta aika useilla tapahtui kuitenkin aika monta muutosta. Siinä fyysisessä tavallaan asuinpaikassa, jos nyt muuttaja ei oteta huomioon. Ja muutamia muutoksia 1-2 ja 3-7 oli tällaisilla vajaalla 4000 molemmissa ryhmissä. Mutta yli 8 muutosta tutkimusaikana, joka oli siis 6 vuotta, oli kuitenkin yli 2000. Eli siellä myöskin kertoo siitä, että aika paljon liikettäkin tapahtuu. On sellainen porukka, jolla tätä läheiset ihmissuhteet vaihtuu usein, ja ne henkilöt, joihin sitä luottamusta pitäisi luoda, niin vaihtuvat tiheään tahtiin. No mennään sitten vielä Ainon palveluihin. Eli Aino oli se meidän teini-ikäinen tyttö, jolla oli vähän psykiatrisia ongelmia. Hän on ollut nuorisopsykiatrisen osastohoitojaksolla. Hän saa tukea koulun kautta, mutta ei yhtään niin sellaista tukea niin kuin Ahmed, eli hän ei saa niinkään oppimiseen tukea, vaan häntä tuetaan sitten muuten, koska hänellä on esimerkiksi näitä katkoja koulussa olemisessa osastohoitojakson vuoksi. Aino saa yksilöllistä terapiaa, niin kuin 26% näistä teini-ikäisistä lastensuojelulapsista huosta-aineistossa, ja Ainon palvelut on itse asiassa alkanut sillä, että hänet on nopeasti kiireellisesti sijoitettu laitokseen, niin kuin 64% ainoikäisistä huosta lapsista. Jos katsotaan vielä vähän diagnooseja, tässä kuvassa on nyt Ainon ikäiset, eli 13-17-vuotiaat, mutta myöskin ne yli 18-vuotiaat, eli voidaan vähän ennustaa Ainon tulevaisuutta. 48% näistä teini-ikäisistä, 48% on psykiatrinen diagnoosi, lähes puolella. Ja jos mennään vielä vähän eteenpäin, eli noihin yli 18-vuotiaisiin, niin 54%. Vammoja ja myrkytyksiä on myöskin tosi paljon, mutta erityisesti sieltä nousee noi psykiatriset sairaudet. Ja jos katsotaan sitten tota raskaus, synnytys ja lapsivuotoisuus, joka viittaa siis siihen, että nämä lastensuojeluasiakkaat, tytöt, tulevat sitten raskaaksi, niin yli 18-vuotiailla 25%. Jos ajatellaan, että no okei, ne tytöt oli vähän yliedustettuja, mutta jos ne nyt menisi puolet ja puolet, niin lähes puolet niistä tytöistä sitten saa lapsia aika lailla. Tässä oli kuitenkin maksimi-ikä 26 vuotta. No mitä Ainon palvelut sitten maksaa? Nuorisopsykiatrian osastohoitomaksu 688 €. Tuki koulun kautta nyt sitten maksoi tuommoiset 17 000. Kiireellinen sijoitus sen saman 331 € vuorokaudessa. Ja yksilöllinen terapia maksoi 203 € kerta. Osastohoitojakso hinta on myös vuorokausihinta. Mitä sieltä jää kuittiin? Niin aika paljon enemmän kuin noissa aikaisemmissa.
osastohoitoja maksoi jopa 23 tonnia, siellä oltiin keskimäärin 33 vuorokautta ja kiireellisessä sijoituksessa se 48 vuorokautta. Ja yksilöllistä terapiaa saatiin toi 17 kertaa, eli sieltä tuli semmoinen 3,5 tonnia. Lähes 60 tonnia jäi kuitin loppusummaksi. Sitten siirrytään vähän sosiaalityöntekijän näkemyksiin, eli Tarja nyt sitten kertoo, miten sosiaalityöntekijät kokee vastaavasti sitten tässä samassa aineistossa tilanteensa. No niin, tämä on pieni harppaus tuosta Sallan hienosta kustannusanalyysistä ja hintalaputuksesta. Vielä siihen ehkä vähän palataan, mutta tosiaan kun me lähdettiin rakentamaan tätä Huosta-hanketta ja otettiin yhteyttä kuntiin, niin johtavat työntekijät innostu tosi paljon, että just nämä on niitä kysymyksiä, mitä me halutaan tutkia, ja varmaan nyt tässä kun raportoidaan, niin tätä ollaan tutkittu. Mutta sitten silloin, kun me lähdettiin liikkeelle, niin kyllä nämä johtavat työntekijät miettivät, että no miten ihmeessä ne sosiaalityöntekijät sitten kaiken kiireen keskellä jaksaa täyttää näitä lomakkeita ja antaa tietoa ja lähteä mukaan. Toki kaikki ei sitä tykännyt, työ on todella sitä on paljon. Mutta moni näki sitten taas mahdollisuuden siinä, että voi tuoda esiin näitä sosiaalityön reunaehtoja. Ja meillä oli myös ajatus siitä, että tämä tiedonkeruu osittain palvelisi sitä työn jäsentymistä, että se tulee siihen hetkeen. Se ei nyt meillä ihan toteutunut, mutta ne, jotka pystyivät täyttämään lapsen taustatiedot sillä hetkellä, koki, että siitä oli ohjaavaa apua siinä, sillä tavalla. Ja tietosisällöillä. Mutta me selvitettiin sitä, että kuinka monta lasta sosiaalityöntekijän vastuulla oli just sillä hetkellä, kun hän teki päätöstä siitä, että sijoittaa vai ei. Ja nämä määrät on suuria. Että jos ajattelette, että kuka voi muistaa yli 70 vaihtuvan lapsen herkät ja muuttuvat ja vakavat asiat samanaikaisesti. Ja kun koskaan ei tiedä, mitä seuraavana päivänä tapahtuu ja mitä seuraava päivä tuo esiin, niin se lataus on aika suuri. Moni sanoo, että olisin tavannut henkilökohtaisesti perheen lapsia paljon enemmän, mutta tässä sitä ei kyetty tekemään niin paljon kuin olisi haluttu. Ja moni sanoi, että olisin tavannut myös perhettä nopeammalla aikataululla ja järjestänyt perheelle palvelut nopeammin, mutta kun samanaikaisesti oli noin 6 sijoitusta vireillä ja valmisteltavana. Sitten kysyttiin, että miten erilaiset asiat on juuri tämän lapsen kohdalla vaikuttaneet sosiaalityön edellytyksiin hoitaa lapsen asiaa. Niin me nähdään, että me kysyttiin kunnan taloudellisia linjauksia ja ohjeita, toimintaympäristön asennetta, palvelurakenteessa tapahtuneita muutoksia ja tämän työyhteisön tilannetta. Ja ylipäätään myönteisesti nämä asiat oli jo suunnilleen 15% näistä lasten tilanteista ollut myönteisesti vaikuttavassa, mutta kielteisesti nämä asiat näytti olevan noin 40% siinä tilanteen taustalla. Ja näistä reunaehdoista, mitä työntekijät, siis tämäkin oli niin kunnioitettavaa ja liikuttavaa, että kaiken kiireen keskellä työntekijät oli näitä avoimia vastauksiin ja tiloihin jaksanut kirjoittaa niitä kuvauksia ja huoliansa. Ja tähän on nyt koottu joitain niitä, että mitä näitä reunaehtoja näkyy, että mitkä asiat vaikuttaa siinä ympäristössä. Ja ne hyvin paljon ne keskitty siihen, että minkälaista tukea esimieheltä saa, tiimiltä saa ja miten nämä palvelut toimii jäykästi ja sektoroituneesti vai joustaako. Että nämä hyvät ja huonot puolet varmaan näihin samoihin isoihin teemoihin paljon keskitty.
Sitten siinä on paljon näitä haasteita. Että toisaalta tämä vaihtuvuus tuottaa kuormittavuutta ja kuormittavuus aiheuttaa vaihtuvuutta. Että tämä henkinen kuormittavuus sitä oli paljon 47% niistä tilanteista, kun näitä lomakkeita täytettiin. Ja ajassa mitattuna näiden lasten asioiden hoitaminen on työllistänyt erittäin paljon tai paljon 66% työntekijöistä aikaa. Tämä vaihtuvuus, sitä kuvaa myös se, että lähes 40% näistä lomakkeista on vastuusosiaalityöntekijän sijaisen täyttämiä. Ja sitä aikaa per lapsi tarvitaan. Ja niin kuin tuossa edellä jo tuli, niin työntekijät kokee siinä kyllä hyvin paljon riittämättömyyttä. Mutta kun me kysyttiin sitä, että paljonko sitten aikaa menee yhden lapsen asian hoitamisessa, siellä oli dokumentointiin menevää aikaa ja itse lapsen tapaamiseen mennyttä aikaa ja perhekokonaisuuden tapaamiseen ja niin poispäin. Mutta että se kun laskee kaiken yhteensä, sen sosiaalityöntekijän aikaa, niin se on noin yli 80 tuntia per lapsi. Ja tässä on semmoisia lapsia, jotka tuli kiireellisesti, joiden asioita ei, niin kuin, siihen ei ollut mennyt aikaa, kun se tuli sitten siihen pöydälle. Mutta se määrä, kun sitä rupeaa laskemaan, niin se on semmoinen 2,5 viikon työ per lapsi. Ja se tarkoittaa sitä, että jos siitä vähentää koulutukset ja hallinnolliset työt ja semmoiset, mitkä ei ole asiakastyötä, niin jos vaikka ajattelee, että 9 kuukautta jää aikaa vuodessa, niin se tarkoittaa, että yhdellä sosiaalityöntekijällä voi olla korkeintaan 15 lapsen asia hoidettavana. Ja silloin kun me mietitään, että mitä tämä tarkoittaa sotessa ja mitä tämä tarkoittaa tänä päivänä kunnissa, niin se on hieman eri kuin nuo muut lukumäärät, mistä puhutaan, ja mitoitukset, joista puhutaan. Ja silti, että tämä vastaus ja nämä työtunnit, mitä työntekijät on käyttänyt, niin kuvaa sitä, että työntekijät olisi tarvinnut enemmän aikaa. Ja me kysyttiin sitten vielä erikseen, että olisiko, mihin olisi sitä enemmän tarvinnut aikaa. Niin se, jos nyt dokumentointi vei 20 tuntia, niin vielä melkein 30% sanoi, että siihen olisi tarvinnut lisää aikaa. Jos lapsia pystyttiin tapaamaan noin 13 tuntia, niin 40% sanoi sosiaalityöntekijöistä, että olisi tarvinnut siihen juuri lisää aikaa. Ja sen perhekokonaisuuden tapaamiseen 30% sanoi, että olisi tarvinnut lisää aikaa. No, mutta sitten tässä kuntatekijässä myös yritettiin päästä tähän, minkälainen toimintakulttuuri ja minkälaiset arvot ja asenteet ohjaa sitten tätä lastensuojelutyötä kunnissa. Ja siellä tuli tosi kiinnostavia keskusteluja niin johtajien haastatteluissa kuin sitten työpajakeskusteluissa tästä toimintakulttuurista. Ja siellä oikeastaan niin kuin tuli nämä kaksi teemaa, eli taloudellisuus ja tehokkuus ja lapsen etu esiin toimintakulttuurin näkökulmasta. Ja tosiaan tuohon taloudellisuuteen ja tehokkuuden teemoihin kietoutui sitten tuo kustannustietoisuus, joka sitten koettiin, että se on tullut ihan siihen työntekijän tasolle, sosiaalityöntekijän tasolle, eli pitää olla tietoinen niistä kustannuksista. Ja sitten siellä oli myös tämä, koettiin vahvana selvitystä ja perustelujen kulttuuri, joka on, koettiin kunnissa, että se on viime vuosina voimistunut vahvasti. Mutta sen verran, että ei tuota kustannustietoisuutta myöskään nähty pelkästään huonona asiana. Eli sen koettiin myös, että kustannustietoisuus on lisännyt laatutietoisuutta. Mutta se, mikä tuli näissä haastatteluissa ja työpajakeskusteluissa esille, oli kuitenkin se, että aina sitä pyritään lähteä lapsen edustajatarpeesta käsin ja perustella sitä kautta, että saadaan vaikka kalliimpia ostopalveluita. Ja että jotenkin, että sitten jos se tilanne sitä vaatii, niin ei siihen budjettiin tuijoteta, vaan sitten lähdetään lapsen edusta. No, mutta sitten, jos meidän pitäisi lähteä miettimään sitä, että minkälainen järjestelmä olisi lapsen puolella,
niin sellaisessa järjestelmässä palvelut annettaisiin oikea-aikaisesti, ne olisi vaikuttavia, lapsen etu toteutuisi ja pysyttäisiin vielä kaiken lisäksi budjetissa. Mutta nämä on aika ihannekuvia ja monien aiempien tutkimusten tuloksien mukaisia, mutta sitten miten meidän pitäisi huomioida näitä ja mitä pitäisi kehittää? Joo, jos ajatellaan ihan tosi yksinkertaista maailmaa, niin jos meillä olisi kaksi asiaa, joiden väliltä meidän pitäisi valita, että kumpi me halutaan tai miten paljon me mitäkin asiaa halutaan, vaikka nyt sitten omenoita ja appelsiineja, niin mä tietenkin vertailtaisiin niiden hintoja. Meillä olisi joku tietty määrä rahaa, meillä olisi budjettirajoite. Ja siinä perusteella me pystyttäisiin sitten arvioimaan, että mikä määrä mitäkin, kumpaakin asiaa tuottaisi meille maksimaalisen hyödyn. No, jos me ei tiedetä niitä hintoja, me ei tiedetä sitä budjettirajoitetta, että me ei tiedetä paljon ne omenat maksaa, tai me ei tiedetä mitä ne appelsiinit maksaa, tai me ei tiedetä mitään oikeastaan, että mitä kumpikaan niistä maksaa, niin se budjettirajoite voi näyttää tälle, tai tälle, tai tälle. Ja jos me ei se sitä tietä, niin on aika vaikea heittää tätä käyrää silleen, että se osuisi juurikin siihen maksimaaliseen pisteeseen. Tarja kertoo meille yhden pienen esimerkin siitä, että kun on vähän kyselty näitä hintoja, niin millainen vastaus me saatiin Tampereelta? Me ollaan paljon kyselty hintoja ja sitten meillä oli myös sellainen haave, että kun me saadaan nämä hintalaput kustakin avohuollon palvelusta ja myös sijoituksesta, niin me voitaisiin liimata sen kunnan hintalappu sen lapsen kohdalle siihen, että mitä tämä lapsi käyttää ja paljon se on maksanut lapsikohtaisesti. Mutta sitten me jouduttiin viimeisessä työpajassa aikamoisiin keskusteluihin ja tavallaan se johti myös siihen, että Tampere, joka on todella huippuunsa viilannut niitä järjestelmiänsä ja siellä on paljon osaamista, niin kehiteltiin vähän, että voisiko sitten heidän aineistosta katsoa tarkemmin näihin hintoihin. Ja Markku Itkonen, joka Tampereella tätä asiaa on omistautunut siihen, niin hän sitten selvitteli tarkemmin, että mikä on mahdollista. Ja hänen sähköpostiviestinsä mä sain luvan lukea sen, kun se tuli tänään, että huostassa olevan lapsen kulut esimerkiksi vuodessa, ne koottaisiin raportille tiedot Effikan maksuista ja SAPin taloudesta. Jos on omassa laitoksessa, niin lastensuojeluosaston vuorokausihinta, jos ostopalvelussa, ostopalvelulaitoksen laskutus. Yhdistäminen lapseen haasteellista, kun liitteet viedään Donnaan. Perhehoidossa palkkiot ja kulukorvaukset maksetaan Fortimen palkkaohjelma kautta, mutta nousevat kyllä SAPiin, mutta niitä ei pääse nyt tarkastelemaan. Yhdistäminen tiettyyn lapseen on hankalaa. Lisäksi sosiaalityöntekijän hinta saadaan joko tuntihintana, eli aika saadaan tehty asiakastyö ja kerrottuna tuntihinnalla. Tai sitten lasketaan asiakashinta kuin ennen tiltuaikana. Nyt kokonaishintaa, eikä tarvetta laskea tuotehintaa. Kuntalaskutuksessa käytetään tuntihintaa. Ennen huostaanottoa kulut saadaan osin tuotehintojen kautta ja osin tuntihintojen kautta ja Effikaan tehtyjen maksujen kautta. Ja jos ostopalveluna on hankittu esimerkiksi intensiivistä perhetyötä, niin saadaan SAPista laskutuksen kautta. Yhdistäminen tiettyyn lapseen on hankalaa. Totesimme, ettei nykyisellään yhdistämällä eri järjestelmien tietoja saada automaattisesti lapsen eri kuluja yhteen tietyltä ajanjaksolta. Eli joutuisimme miettimään talous- ja palkkaohjelmat eri tavalla. Miten nousisi tietyn lapsen menot erilleen massasta? Täytynee jättää tulevien sote-alueiden tietojärjestelmien määrittelyyn asiaa hautumaan. Kiitos Tarja. Juurikin tällaisiin ongelmiinhan törmättiin, kun kerättiin hinta-aineistoa näistä 8 huostahankkeen kunnasta. Ja huomattiin, että kustannustietoisuudessa oli kuntien välillä paljon eroja. Osa kunnista oli tuotteistuksessa jo tosi pitkällä ja siellä oltiin selvästi hyvin kustannustietoisia, mutta sitten toisissa kunnissa ehkä asia ei nähty ihan niin tärkeänä asiana. Tiedostettiin kyllä varmasti se, mutta siinä ei vielä oltu sitten ollenkaan niin pitkällä kuin toisissa.
Haasteita aiheutti heti se, jos piti ylittää jotain organisaatiorajoja. Ja esimerkiksi koulun kustannusten saaminen oli vähän hankalampaa juurikin siitä syystä, että siinä jouduttiin sitten vähän hyppäämään toiseen organisaatioon. Kuntatekijässä selvisi, että seurantaa kuitenkin tehdään aika paljon, eli budjetteja esimerkiksi seurataan ja kaikissa kunnissa sitä tehtiin. Toki kyllä aika eri tavoin. Ja mikä nousi sitten tosi suureksi haasteeksi, oli tämä vertailtavuus. Kun meillä oli 8 kuntaa, niin me piti yrittää saada ne kaikkien kuntien hinnat vertailukelpoisiksi niin, että niitä voi verrata toisiinsa. Ja sitten myös niin, että me voidaan verrata oikeasti niitä eri palveluita, esimerkiksi että saadaan ostopalvelut ja oma tuotanto vertailukelpoiseksi. Ja olisi kuitenkin tärkeää tietää ne kustannukset niin, että pystytään tekemään päätöksiä, jos vaikka perhetyötä saa 10 kertaa enemmän samalla hinnalla kuin jotain toista palvelua, niin on aika vaikea tehdä sitä vertailua, että kumpaa näistä nyt kannattaisi ottaa, jos ei tiedä niitä hintoja. No niin, sitten oman tuotannon ja ostopalveluiden suhde ja rooli puhututti aika paljonkin kuntien edustajia tässä kuntatekijäselvityksen yhteydessä. Ja tutkimuspaikkakunnissa näissä 8 ostopalveluina hankittiin yleisemmin sijaishuollon palveluja ja avohuollon tukipalveluja. Ja tosiaan ne ostopalvelut koettiin hyvänä lisänä paikkaamaan sitä oman palvelun tuotantoa ja vastaamaan asiakkaan erityisiin tarpeisiin, eli jos haluttiin vaikka viikonloppu- tai iltatyötä. Ja ostopalvelujen hinnat oli ehkä helpommin selvitettävissä myös. Ja sitten vaikka kunnissa oli jonkun verran tarjolla kuitenkin apua tähän ostopalvelujen kilpailutukseen, esim. Hankintatoimen kanssa, niin kilpailutusprosessit koettiin todella työllistäviksi ja aikaa vieviksi. Eli siihen liittyi myös paljon sitä selvittämisen ja perustelujen kulttuuria. Eli piti paneutua kovin tarkasti niihin yritysten kirjoon ja taustoihin ja siihen osaamiseen. Ja tosiaan sitä ostopalveluyritysten maailmaa kuvattiinkin villiksi viidakoksi yhdessä keskustelussa. Ja omista palveluista keskustellessa osa kunnista toi esiin sen, että omat palvelut ja se oma henkilöstö tuntui luotettavammalta. No, kustannusten toinen puoli on sitten tämä vaikuttavuus. Ja jotta pystytään tekemään tai allokoimaan näitä rajallisia resursseja oikein, niin olisi tärkeää tietää niiden palvelujen vaikuttavuudesta. Ei riitä se, että tiedetään, että mitä maksaa, tai jos tiedettäisiin, mitä maksaa, mutta pitäisi tietää myös, että kumpi niistä palveluista vaikuttaa todennäköisemmin paremmin. Kun tiedettäisiin vaikuttavuudesta, niin pystyttäisiin varmasti määrittelemään paremmin myös tarpeeseen vastaavia palveluita ja maksimoimaan sitä hyötyä, eli tiedettäisiin vähän, että minkälaisia palveluita se lapsi juuri siinä tilanteessa tarvitsee ja mitkä niistä palveluista oikeasti on vaikuttavia ja mihin kannattaa panostaa. No, miten näitä sitten, tätä vaikuttavuustietoa voi kerätä, niin useampia eri tapoja tietenkin on, mutta esimerkiksi rekistereiden avulla pystytään keräämään tämmöistä pidemmän aikavälin tietoa, eli voidaan vähän sitten jälkikäteen seurata esimerkiksi sijoituksen vaikuttavuutta. Ja siitähän on tehty paljon tutkimusta kyllä, että miten ne, tai ei nyt paljon, mutta muutamia tutkimuksia siitä, miten millaista on vaikkapa sijoituksen vaikuttavuus. Ja ei ole mitenkään yksiselitteistä, että sijoitus johtaisi jollain tapaa parempaan tilanteeseen, vaikkakin ne ehkä koetaan usein sellaisina vaikuttavina palveluina. No sitten esimerkiksi voidaan tehdä tällaisia kyselyitä, niin kuin tässä nyt on tehty Huosta-hankkeessa. Ja siinä ehkä sitten nousee ongelmaksi se, että kenen mielipidettä sitten oikeastaan pitäisi kysyä. Jos noin yleisesti ajatellaan vaikuttavuutta, niin mä mietin sitä, että jos mä menen lääkärille, mä en tiedä mikä mua vaivaa. Vähän samalla tavalla kuin lastensuojeluasiakas voisi mennä sinne sosiaalityöntekijälle, että mä en nyt oikein tiedä, mitä mun pitäisi saada palvelua tähän mun ongelmaani. Niin mä luotan siihen lääkäriin. Oletetaan, että mä en usko mihinkään salaliittoteorioihin. Mä luotan siihen, että se lääkäri tietää, että mikä palvelu on
vaikuttavaa minun kannaltani, mikä lääke auttaa siihen, että minä paranisin. Ja tämä on mun mielestä sitä, miten luodaan sitä luottamustakin. Sosiaalityöntekijä voi luoda luottamusta sillä, että hän tietäisi myöskin tarkasti näitä. Toki se tulee myös asiantuntemuksen kautta, mutta siihen tarvitaan myös tutkimustietoa. No, yhtenä tapana tätä selvittää on lapsen etu ja sen selvittäminen, että toteutuuko se lapsen etu. Tämä on varmasti semmoinen, no, osittain jopa vähän sanahelinää lapsen etu, mutta sitähän se juurikin sitten loppupeleissä on. Huosta-hankkeessa kysyttiin lapsen edun toteutumista ja sitä, että kuinka hyvin se sosiaalityöntekijän mukaan tilanteissa toteutui. Ja tämä on nyt sitten kysytty siltä päätöshetkeltä, eli joko siinä on sitten päädytty sijoitukseen tai sitten on päädytty siihen, että lapsi palautetaan kotiin tai huostaanotto jollain tapaa vältetään. Täältä, mitkä nousee esiin, niin on varmasti tuo ensimmäisenä läheiset ja jatkuvat ihmissuhteet. Eli siellä nähdään, että ei toteudu hyvin eikä huonosti, niin niitä on suhteellisen paljon. Toki läheisissä ja jatkuvissa ihmissuhteissa olisi hyvä, jos ne niin kuin oikeasti toteutuisi. Se, että ne ei toteudu hyvin eikä huonosti, niin ei oikein indikoi ehkä myöskään hyvää asiaa. Ja mihin Heikki Hiilamo aamupäivästä viittasi, niin tämä taipumuksia ja toivotuksia vastaava koulutus, jota kautta sitten ehkä työllistyminen voi tapahtua ehkä hieman helpommin, niin nousee myöskin täällä sellaisena tekijänä, jossa ei lapsen etu toteutunut tai se toteutui hyvin heikosti. Lisäksi alimpana on sitten tämä kielellinen, kulttuurinen ja uskonnollinen tausta. Siellä myöskin toteutuu vähän heikommin lapsen etu. Yleisesti ottaen 25% lapsista, niin heillä oli jokin näistä tällaisista elämän aika perusedellytyksistä, ja niiden kohdalla sosiaalityöntekijä oli vastannut, että ei toteudu tai toteutuu heikosti. Me kysyttiin myös palvelukohtaisesti, että miten tämä palvelu vaikutti, tai millaista oli palvelun vaikuttavuus sosiaalityöntekijän mielestä. Asteikolla ei lainkaan vaikuttavaa tai erittäin vaikuttavaa. Ja erityisen vaikuttavia palveluita, eli sellaisia palveluita, missä oltiin selvästi yli keskiarvorajan, niin että ne oli hyvin vaikuttavia, oli tuki päivähoidon kautta ja kotiapu arkeen. Ne koettiin sellaisista aika tämmöisistä tukitoimista vaikuttaviksi. Lisäksi yhtenä tärkeänä asiana nähtiin nämä tämmöiset tapaamisasiat, huolto- ja tapaamisasioissa lausunnot ja sitten ylipäätään tuetut tapaamiset. Eli esimerkiksi etävanhemman, sen isän vaikkapa tapaaminen oli lapsen kannalta sosiaalityöntekijän mielestä erityisen vaikuttavaa. Sitten myöskin avohuollon perhehoito ja avohuollon tukitoiminnan laitoksessa oleminen nähtiin vaikuttaviksi palveluiksi. Näissä mennään jo sitten vähän radikaalimpiin juttuihin, eli lapsi otetaan pois kotoa ja sitten sijoitukset läheisverkostoon, kiireellisesti laitokseen ja kiireellisesti perheeseen nähtiin myöskin erittäin vaikuttavana. Tässä varmasti osittain on sitä, että nämä erittäin radikaalit asiat, kuten sijoitus läheisverkostoon, kiireellisesti laitokseen tai perheeseen, ne varmasti on sellaisia asioita, joiden kohdalla mietitään hyvin tarkkaan, että ei sitä ruveta tekemäänkään, ellei sitä tiedetä, että se on melkein sit pakko tehdä näin. Mutta tässä oli kysytty sosiaalityöntekijältä. Mutta entä jos kysyttäisikin näiltä perheiltä, lapsilta, toteutuuko se lapsen etu, niin ne ei välttämättä olisi ihan samaa mieltä. Ja sitten jos mennään tähän palveluiden tarpeeseen ja saatavuuteen, niin kuntatekijässä ilmeni näissä 8 kunnassa palvelujonoja muun muassa näissä kasvatus- ja perheneuvolan palveluissa, perhetyön palveluissa ja tukiperhepalveluissa sekä sijaisperhepalveluissa. Ja sitten taas Huostassa ilmeni, että 70% jäi ilman jotakin tarvitsemaansa palvelua, koska palvelua ei ollut lainkaan tai riittävästi tarjolla tässä kunnassa.
Ja sitten se, mikä huostasta nousi palvelutarpeina, oli tukiperheet, yksilöllinen terapia ja perheterapia ja vertaisryhmät. Ja kun taas kuntatekijässä palvelupuutteeksi nousi jokaisessa 8 kunnassa nuorten päihde- ja mielenterveyspalvelut. Eli niissä oli paljon puutteita kunnissa. Jos katsotaan sitten näitä mielenterveys- ja päihdepalveluita vähän tarkemmin, niin tähän on valikoitu sellainen joukko, jolla oli sosiaalityöntekijän mukaan erittäin tai paljon ongelmia, joko päihdeongelmia, alkoholi- tai päihteiden käyttöä tai sitten mielenterveysongelmia. Ja katsottiin, että kuinka moni näistä lapsista, joilla oli paljon niitä ongelmia, oli saanut niitä palveluita. Ja nähdään, että tuommoinen 60% niistä nuorista, todennäköisesti nuorista, joilla oli tarve sinne päihdepalveluille, niin ei ollut saanut sitä palvelua. Mutta tässä sitten ehkä oli vähän kyseenalaista, että kun me kysyttiin myös, tai sosiaalityöntekijä pystyi vastaamaan siihen kysymykseen, että nuori olisi tarvinnut palvelua, mutta ei jostain syystä sitä saanut, niin vain 8% oli vastannut tähän niin, että sitä ei ollut esimerkiksi tarjolla. Mielenterveyspalveluissa taas ehkä vähän erilainen näkymä, eli siellä lähes 70% niistä, joilla oli paljon ongelmia, oli saanut niitä palveluita. Yksilöllisestä terapiasta oli itse kieltäytynyt 17%. Eli tässä nyt vähän voi sitten spekuloida sitä, että ehkä päihdepalveluissa ei sit nähdä sitä välttämättä ihan niin, tai päihdeongelmissa ei nähdä välttämättä ihan niin, se voidaan kokea vaikka tilapäiseksi ongelmaksi, että on päihde. Tässä kysyttiin sitä, että onko kieltäytynyt palvelusta. Joo. Ja esim. Tuosta yksilöllisestä terapiasta 17% oli kieltäytynyt. Anteeksi? Ei kysytty niin, vaan kysyttiin, että nuori olisi tarvinnut esimerkiksi mielenterveyspalvelua, mutta hän ei halunnut sitä ottaa vastaan. Eli kieltäytyminen oli myöskin yleistä. No sitten vähän kokoavasti, eli Katariina esitteli tuossa alussa tällaisen kuvan, missä oltiin tällaisella vaalle aseteltu asioita, ja me päätettiin sitten lopuksi vielä vähän vaihtaa näitä termejä ja laittaa tänne osittain itsestäänselvyyksiä, mutta vähän myöskin toistensa vastapareja. Puhuttiin tuosta vaikuttavuudesta, jollain tapaa yhdistyy tähän lapsen etuun, ja olisi tärkeää tietää vaikuttavuudesta, jotta voidaan maksimoida se lapsen etu ja hyöty. Saatavuuden ja tarpeen pitäisi kohdata, eli ei pitäisi esimerkiksi pyrkiä pitämään niitä palveluita kunnassa, joita siellä nyt sattuu olemaan, vaan pitäisi lähteä siltä pohjalta, että mitä siellä tarvitaan. Kustannustietoisuus olisi tärkeää, jotta osataan resurssoida oikein, ja niillä sosiaalityöntekijöilläkin olisi hyvä työskennellä siellä. Palveluiden pitäisi tietenkin olla oikea-aikaisia, ja siinä erityisesti yhteistyö sitten varmasti auttaa myöskin. Luultavasti sitten sosiaalityöntekijöillä olisi hyvä olla lapsilla, koko järjestelmällä ja perheillä. No niin. Nyt on aika kuulla kommentteja. Hämeenlinnasta Marja Hänninen, lastensuojelun palvelupäällikkö, on lupautunut kommentoimaan. Hän on ollut aktiivisesti mukana meidän työpajoissa ja Hämeenlinnan osalta. Miksi Marja? Marja on siis niin eettisesti kestävän sosiaalityö- ja lastensuojelun arvostettu edustaja, jolla on aina jalat maassa ja huumori kohdallaan ja joka työpajassa aina tuo esiin nimenomaan lasten ja sosiaalityön näkökulman ja haastaa niin taloudenhallinnan kuin politiikan keskustelemaan tästä arvopohjasta. Ole hyvä. Kiitoksia Tarja, sä aloitit ihastuttavasti kehumalla ja nyt jokainen tämän jälkeen joutuu tekemään sit musta omat johtopäätökset. Mä aloitan kanssa nyt kehuilla, eli Hämeenlinnahan on tunnetusti tämmöinen hyvin tutkimusmyönteinen paikkakunta ja me ollaan oltu lukuisissa tutkimuksissa mukana, kaiken näköisissä hankkeissa sun muissa ja mun täytyy sanoa nyt tästä hankkeesta, että ehkä me välillä suhtauduimme vähän skeptisesti ja välillä me oltiin ehkä vähän inhottaviakin, mutta lopputulema oli tosi hieno. Mä kiitän teitä siitä, että tässä oli oikeasti kysymys sellaisesta yhteisestä tekemisestä.
käytiin älyttömän monipuolisia keskusteluita. Ja tämä on ihan varma, että jokainen, joka oli tässä mukana, niin tämä pani aika lailla ajattelemaan ja miettimään sitä, että mitä työtä me ollaan tekemässä ja miten nämä meidän asiakkaana olevat lapset voi ja mitä kaikkea me voidaan tehdä sen eteen, että me voitaisiin tehdä tätä työtä paremmin. Sitten yksi asia, mikä tähän liittyy, että mä oon aina sanonut, että kun lastensuojelun väitetään vievän niin paljon rahaa, niin musta on aika kummallista, että sitä tutkitaan aika vähän. Ja siinä on paljon alueita, mitä on hirveän vähän tutkittu. Ja senkin takia mä olin niin iloinen tästä, että tässä haettiin vastauksia sellaisiin kysymyksiin, mitkä on aika vähän ollut esillä. Ja sitten nyt mä lähden vähän tässä kommentoimaan. Eli kun tässä kysyttiin, että palvelujärjestelmä lapsen puolella, niin mä voisin heti sanoa, että ei ole. Tämä on tietysti surullista sanoa näin. Näin, ja tuolla Rimpelän Matti jossain kohdassa esitti provosoivan ajatuksen, että luovutaan lastensuojeluilmoituksista. Joo, mulle se sopii sen jälkeen, kun me saadaan oikeasti tämä järjestelmä toimii. Tällä hetkellä tämä ei todellakaan mene niin, että jos mä olisin tämmöinen uupunut äiti ja mun pitäisi hakea apua, niin lähdin mä hakemaan sitä apua ihan millä tavalla tahansa, mistä tahansa lasten ja perheiden palvelusta, niin tämä on kyllä tehty uskomattoman monimutkaiseksi. Sellainen ajatus, mikä teillä oli tuossa terveyskylpylävertauksessa, se varmaan jää tästä seminaarista hirveän hyvin mieleen, niin mäkin haluaisin, että silloin kun mä olen väsynyt ja mä tarvin apua, niin mä voisin tulla aulaan, jossa mut otetaan vastaan. Tulin mä sinne mitä reittiä tahansa, kävelisin sisään, tulisin puhelimen välityksellä tai netin kautta, niin mut otettaisiin vastaan ja mun kanssa käytä se keskustelu, että mitä apua mä tarvin. Mutta sellaista paikkaahan meillä ei ole. Hämeenlinnassa oli 2-3 vuotta sitten semmoinen opiskelija, joka aika laajasti kävi tutustumassa meidän eri palveluihin. Ja Hämeenlinnassa on todella hyvin lasten ja nuorten palveluita. Ja se oli aika uskomaton se kartta, jonka hän piirsi näistä palveluista. Siinä oli kaiken kaikkiaan varmaan 40 eri palvelua. Hän piirsi sellaisia mökkejä. Ja miten niihin mökkeihin mentiin, niin se oli semmoinen iso fläppitaulun yksi sivu. Ja jos mun olisi pitänyt ammattilaisena sanoa, niin kuin kertoo jollekin äidille, että mihin sun nyt kannattaisi mennä, niin kyllä siinä syntyi, kuulkaa, semmoinen labyrintti, että mua ihan oikeasti hävetti. Ja me ollaan sentään niin kuin ammattilaisia ja me jotenkin ymmärretään ja hahmotetaan sitä, mutta miten ihan tavallinen ihminen voisi hahmottaa sitä? Kyllä se on todella vaikeaa. Sitten mä mietin sitä, että lainsäädännöllähän haetaan niin kuin hyviä asioita. Jos mä ajattelen sitä, että hirveän paljon puhutaan näiden palveluiden yhteydessä arvioinnista, sitähän tehdään niin kuin kaikissa lasten ja nuorten palveluissa ja oikeastaan kaikissa prosessin kohdissa. Mutta jos nyt ajatellaan sitä, että se tavallinen tapahan tulla, niin on se nyt sitten lastensuojelun palveluihin tai sosiaalihuollon palveluihin, niin kaikkein tavallisin mä tietysti toivoisin, että ihminen itse soittaisi ja ottaisi yhteyttä. Toki niin tapahtuu edelleen. Meidän täytyy pitää mielessä, että on hirveän paljon sellaisia avunhakijoita, jotka oikeasti saa sen avun ja aika niin kuin yksinkertaisella tavalla. Mutta sitten kun se tulee tässä ilmoitusmuodossa, jonka jälkeen mä ymmärrän hirveän paljon paremmin tätä kritiikkiä, niin jos mä ajattelen vaikka meidän prosessia, niin tänään tulisi, on se nyt sitten lastensuojeluilmoitus tai sosiaalihuollon tarpeen ilmoitus. Jos se ei ole kiireellinen, toki on aina tämä highway, mutta sitten jos se ei ole kiireellinen, niin tämä perhe jää odottamaan noin kuukauden ajaksi, ennen kuin se ilmoitus on käsitelty. Se on ihan hirveän pitkä aika odottaa. Meillä on siis palvelutarpeen arvioinnin tiimi, jonka työmäärä on tällä hetkellä semmoinen, että ne tapaamiset on siellä kuukauden sisällä, niin kutsut lähtee kyllä viikon sisällä. Mutta sen jälkeen ne ihmiset odottelee sitä, että ne pääsee jonkun pakeille. Niin musta se on kyllä kamalan pitkä aika. Sitten mä mietin kun tuolla oli noista 2013 tilastoista, että Hämeenlinnassa on liki 10% avohuollon asiakaslapsia, niin mä oon jossain vaiheessa ajatellut, että sehän on hyvä asia.
että ainakin ne saa jotain apua. Nyt mä oon pitkään jo ajatellut, että se on myös niin kuin jonkun luokan tämmöinen järjestelmäongelma. Ja mä tarkoitan tällä sitä, että meillä on aika paljon, kun nyt raha on vähissä, ja me halutaan kuitenkin turvata, että lapset ja perheet saa jotain palveluita, niin mehän ollaan lähdetty sellaiseen systeemiin, että niiden sen palvelun käyttämistä rajataan. Meillä on paljon palveluita, joissa esimerkiksi asiakkaat saa käydä 5-10 kertaa. Ja mä luulen, että täällä suurin osa ihmisistä tietää, että silloin kun ne pulmat alkaa olla, sanotaan nyt tuommoisia keskivaikeita, niin ei se 5 tai 10 kertaa niin riitä yhtään mihinkään. Niin tällä turvataan se, että palveluita saa, mutta sitten jos sä tarvit pitkäaikaisesti palvelua, niin se on nykyään hirveän tavallinen syy lastensuojelun asiakkuuteen. Ja se on mun mielestä ihan hullua. Mutta niin vaan on. Mä käytän aina tätä samaa esimerkkiä. Tuolla on meidän tilaajapäällikkö kuuntelee ja kuulee tämän varmaan 100. kerran. Eli tämä on ehkä se, mikä mua on kiukuttanut kaikista eniten. Että lastensuojelussahan on yliedustettuina erityislapset. Ja se tarkoittaa sitä, että on ihan selvä asia, että jos ihan tuiki tavallisessa perheessä on lapsella jotain erityistä problematiikkaa, niin se perhe tarvii tukea. Ja se perhe tarvii varmaan sitä tukea aina aika ajoin. Niin tämän ei pitäisi olla syy lastensuojelun asiakkuuteen, mutta kun sitä tukea on niin hirveän vaikea saada muualta, jos se kestää sen lapsen koko eliniän. Nämä on vaan niitä niin kuin tämän hetken realiteetteja. Mutta sitten mä haluan sanoa vielä sen, että ei me nyt ihan toimettomia olla. Eli meillähän on Hämeenlinnassa meneillään kuntakokeilu. Eli siinähän se porukka, joka lapsen kanssa työskentelee, niin siinä on jopa luotu ihan yhteinen tämmöinen tietojärjestelmäpohja, johon asiakas itse pääsee myös kirjaamaan tietoja ja lukemaan niitä. Ja tämä on mun mielestä se tie, jota kohti meidän täytyy mennä, ettei me olla tuossa Tampereen tilanteessa, että järjestelmät ei mitenkään keskustele keskenään. Sitten toinen asia, kun meillä on noita pilkottuja prosesseja, niin me ollaan nyt Hämeenlinnassa päätetty ainakin lastensuojelun osalta, että me otetaan nyt 10 askelta taaksepäin. Eli ensi vuonna aloitetaan sellainen, palataan mun mielestä vanhaan aikaan, eli yksi ihminen seuraa lasta ja hänen perhettään ihan sieltä alusta saakka. Ja jos heidän kohdallaan kävisi tai lapsen kohdalla kävisi niin, että sijoitus tehdään, niin se sama ihminen, sama työntekijä seuraa sen lapsen mukana. Eli niin hän tehtiin silloin, kun mä olen työurani aloittanut. Kiitoksia. No niin, ehkä mun osuutta ei tarvi juontaa. Tämä oli niin viisaita ja mielenkiintoisia sanoja, että meidän tähän olisi hieno lopettaa, mutta jatketaan vielä vähän ikään kuin hankkeen päätöksestä. Me ollaan siis tänään yritetty katsoa tätä lasta täällä järjestelmässä ja näissä tilasto-osioissa katsoo ensin aamupäivällä sitä lasta ja perhettä ja nyt sitten iltapäivällä näitä palveluita ja tätä järjestelmää. No sitten voidaan ajatella, että meidän ehkä tai ikään kuin se ministeri ja se kärkihanke pyrkii siihen, että me katsottaisiin niitä lapsia, nuoria ja perheitä koko väestötasolle, kaikkialla, eikä vaan tässä sosiaali- ja terveysjärjestelmässä. Sitten on varsinkin viime vuonna ollut paljon puhetta nimenomaan siitä sosiaalihuollosta, miten se tämän lapsiväestön ja perheväestön asiat järjestää. Ja tänään ollaan keskitytty paljon siis siihen lastensuojelun kerrokseen. No, jos me katsotaan niitä
tai sellainen usein esitetty myös siellä hallitusohjelma ja kärkihanke ja lasketut hankkeen perustamisdokumenteissa, että meillä ei ole tietoa näistä asioista. No, meillä voi olla monen tasosta ei tietoa. Joskus meillä ei ole edes tietoa siitä, mistä meillä ei ole tietoa. Joskus meillä on arveluita, toiveita, tietoon päättelyä siitä, joka nojaa, mitä me tiedetään muista asioista. On olemassa kuvailutietoa, tiedetään, ja tiedetään myös se, että ei tiedetä kovin hyvin. Joskus meillä on myös vertailukelpoista tietoa, sellaista tietoa, jota voidaan käyttää kehittämiseen. Eli kun mä näytin niitä pohjapiirroskarttoja, niin oltiin varmaan jossain tässä keltaisen ja vihreän tiedon tasolla. Ja parhaimmillaan meillä olisi myös tätä vaikuttavuustietoa. No, nyt jos katsotaan näitä eri osia, että mikä se tiedon tilanne tällä hetkellä on. Ja jos katsotaan näitä sijoitettuja lapsia ja heistä olevaa lapsi- ja perhekohtaistietoa, niin meillähän on kohtuullisesti heistä tietoa. Se on tuossa keltaisen ja vihreän välillä. Tietoa pystytään yhdistämään muihin. Meillä ei ole tietoa niistä syistä. Meillä ei ole aina tietoa siitä koko palvelujärjestelmästä, joten on vaikea sanoa, että mistä ne sijoituspäätökset kertoo, kun tieto niistä muista lastensuojelujärjestelmästä ei ole ihan samalla tasolla. Mutta erityisesti siis näistä lastensuojelu-avohuollon asiakkaista ja heidän perheidensä tilasta meillä on huomattavasti vähemmän tietoa kuin näistä sijoitetuista lapsista. Ja jos puhutaan koko sosiaali- ja terveyspalveluiden osalta, niin se tilanne on varmaan samantyyppinen kuin näissä avopalveluissakin. Eli meillä on kyllä tietoa, mutta siinä on paljon arvailua mukana. No sitten uusi sosiaalihuoltolain muutokset. Ketä ne on ne lapset siellä sosiaalihuollon palveluissa, niin tämä on tukevasti punaisella. Meillähän ei kerta kaikkea ole yhtään tietoa siitä, millaisia lapsia ja perheitä ne on ja mitkä ne palvelut on. Meillä on toiveita ja laki kertoo, ketä siellä pitäisi olla. Sitten väestötasolla vielä yli sote-sektorin, niin meillähän on paljon hyvää esimerkiksi kouluterveysaineistoa siitä, että valtaosan lapsista hyvinvointihan on hyvällä tolalla ja se tiedon tasokin on kohtalaisen hyvällä tolalla. Pienistä lapsista vähemmän, järjestelmästä kokonaisuutena vähemmän tietoa. No mitäs me sitten tarvittaisiin, että me saataisiin nämä kaikki tiedon tasot ikään kuin vihreälle? Se sininen olisi tietenkin se vielä parempi taso, mutta koitetaan pitää pieni realismi tässä. Niin sellainen ikään kuin minun toivellistani on, että jatkossa panostetaan yhtenäisiin käytäntöihin ja kirjaamiseen sekä sote-perustamisen kautta, mutta myös ikään kuin näiden tietorakenneasioiden kanssa maailman kautta. Minä toivoisin, että tällaisten valmisteilla olevien lakimuutosten kautta saataisiin tietoa myös sosiaalihuollon, avohuollon palveluiden käytöstä ja niistä syistä. Samalla tavalla kuin tiedetään, että terveydenhuollossa lapset käyvät neuvolassa, niin tiedettäisiin, että ketkä saa tai miten paljon sitä perhetyötä esimerkiksi annetaan. Ja pitkällä tähtäimellä tällaista samanlaista, mitä siellä Hämeenlinnassa oli jo suunniteltu, eli sinne asiakastietoihin tulisi rakenteisena enemmän myös sellaista hyvinvointitietoa, jota kunnat, sote-alueet pystyisi hyödyntämään seurantatietona. Ja toiveeni olisi, että tämä kärkihanke resurssoisi siis sekä sitä sote-alueiden yhtenäisiä käytäntöjä, mutta myös sitä tiedon jalostamista, jotta kunnat ja sote-alueet pystyvät sitä hyödyntämään siinä kehittämisen osana.
haluan nyt vähän keskeyttää tuon Martan tässä kohtaa. Nimittäin tämä, mistä Martta puhuu, niin se on tietenkin aivan tärkeää, että meillä on tätä rekisteri, kvantitietoa, seurantatietoa ja tämän tapasta. Mutta meillä oli tässä syksyllä lastensuojelun tutkimuspäivät ja siellä oli tutkimusprofessori Sakari Hänninen puhumassa. Ja hän sanoi, että me tarvitaan kyllä sekä silmän, korvan että käden tietoa. Että tämmöinen pelkkien lukujen ja rekisteritiedon varassa oleva tieto ei vielä ollenkaan riitä. Että me ei vielä sen avulla oikeasti päästä ratkaisemaan niitä ongelmia, mitä siellä palvelujärjestelmässä on. Prosenttiluvut ja käppyrät kyllä motivoi meitä muutokseen, mutta me tarvitaan niin kuin myös hirveän paljon muuta tietoa. Ja tietysti THL ja valtionhallinto on paljon kiinnostunut tästä silmän tiedosta, eli siitä laajojen rekisteriaineisto ja kvantitatiivisesta tiedosta. Mutta me tarvitaan myös sellaista ratkaisuja tuottavaa kehittävää arviointitutkimusta, joka menee sinne kuntiin katsomaan, että miten ihan oikeasti ne järjestelmätason ja yhteistyön ja asiakastyön tason ongelmat saataisiin ratkaistua. Että me tarvitaan sitä ikään kuin korvan tietoa. Mutta me tarvitaan sitten myös ihan sitä tietoa, joka menee ihan sinne asiakastyön pintaan, sinne lähelle asiakkaita ja työntekijöitä, niin kuin siihen käsivarren mitan päähän tuottamaan tietoa siitä, että miten siellä ihan asiakastyössä voidaan kohdata sellaisella tavalla, että siitä on niille lapsille ja perheille apua. Eli tämän Martan esittämän seurantatiedon ja ihanan unelman lisäksi niin myös näitä muita tiedonlajeja. Voitte laittaa sieltä vähän eteenpäin. Erillistutkimuksia tarvitaan ja huosta aineisto tässä meidän lasketut hankkeessa ja myös tämä Sallan aineisto niin on tällaisia erillistutkimuksia, joilla meillä on ilman muuta tarvetta. Laittakaa vaan eteenpäin sitten. No niin, ja nyt mä pääsen tähän omaan osiooni. Tässä päivän mittaan on esitelty tätä lasketut hanketta laajasti ja sen ihan varsinaisia tuloksia, mutta asioiden täytyy jatkua myös tämmöisen hankkeen jälkeen. Ja tässä meidän lasketut kokonaisuudessa on tehty työtä myös sen eteen, että tämän hankkeen päätyttyä tutkimustieto ja tietopohja voisi edelleen vahvistua. Ja tosiaan ollaan näitä tutkimuksen koordinaatiorakenteita luotu. Ja nyt voit laittaa seuraavan dian sitten. Eli me ollaan rakennettu yhteistyöverkostoa. Me ollaan käyty usealla paikkakunnalla pitämässä seminaareja, jossa on kartoitettu lastensuojeluun liittyviä tutkimus- ja kehittämistarpeita. Me ollaan luotu tämä lastensuojelun ja eriarvoisuuden vähentämisen tutkimus- ja kehittämisstrategia yhteistyössä laajan joukon kanssa. 200 asiantuntijaa lastensuojelusta ja muista palveluista on kuultu. Ja sitten se, mihin me ollaan pyritty, on se, että tosiaan jotain jää elämään hankkeen jälkeen. Toki nämä kaikki tutkimustulokset jää elämään, mutta me ollaan nyt saatu sitten täällä THL:ssä sellainen päätös meidän pääjohtajalta, että THL lähtee koordinoimaan tämmöistä lastensuojelututkimuksen kansallista monitieteistä asiantuntijaryhmää. Ja siihen ryhmään kutsutaan laajasti eri yliopistoista usean eri tieteenalan edustajia, myös ammattikorkeakoulujen ja osaamiskeskusten edustajia ja järjestöjen edustajia. Et sillä tavalla meille syntyy tänne semmoinen yhteistyörakenne, jonka kautta sitten voidaan varmistaa jatkossakin sen tärkeän tiedon rakentumisen edellytyksiä. Eli Martan unelmassa. Ilman muuta tarvitaan sitä, että tämmöinen poikkihallinnollinen tietopohja vahvistuu ja seurantaindikaattoreita on riittävästi käytössä. Mutta me tarvitaan myös sitä, että tämä laaja lastensuojelu ja lasten ja nuorten eriarvoisuuteen liittyvä tutkimus vahvistuu, monitieteistyy, koordinoituu, on pitkäjänteistä, kohdentuu näihin tietoaukkoihin, mitä on paikannettu näissä 2000-luvun selvityksissä. Ja myös tarvitaan sitä, että tutkimustietoa otetaan käyttöön. Ongelmana on myös se, että tutkimustietoa tuotetaan, mutta se ei yllä sinne kentälle ja palveluiden kehittämiseen ja poliittisen päätöksenteon tueksi saakka. Tosiaan tarvitaan tämmöistä ratkaisuja tuottavaa, kehittävää arviointitutkimusta. Ja lisäksi tarvitaan kaikesta strategisesta tutkimuksesta ja tutkimuksen kohdentamisesta huolimatta edelleen myös vapaata monipuolista perustutkimusta uudistamaan ajattelua ja niin kuin löytämään uusia ajattelutapoja. Että tiedät, Marta. No niin. Mutta tässä on meidän lasketut päätösseminaarin anti tältä päivältä ja meillä on jäljellä vielä loppupuheenvuoro, eli neuvotteleva virkamies sosiaali- ja terveysministeriöstä Marjaana Pelkonen, ole hyvä.